Tervetuloa seuraamaan frisbeelaukussa.comin toista videoblogia. Tänään ollaan täällä upealla Kouvolan Käyrälammen alueella. Mennään testaamaan viikko sitten rakennettu uusi AA1-luokituksen rata. 18 helmeä metsäväylää. Niillä paukutetaan tänään pikkuveljen kanssa kovaa tulosta. Tai ainakin yritetään parhaamme. Ei mitään, hypätkää matkaa ja katsotaan kuinka käy. Mäntöjen takan 76 metriä. Nyt on tilaisuus iskeä Pirkolle. Tiedättekö millä meikäläinen missaa aina sen tilaisuuden? Mä otan putterin käteen kuten oikeat pelaajat ja luulen osaavani heittää tän noston. Sanotaan kuinka. Jäi. Helppo kolmas. Näin. Sama tarina aina. Käyrälammen ensimmäinen ja veljesten kiertueen ensimmäinen Pirkko. Otahan tosta mulle filmaa. No niin, Käyrälampi. 17 väylää takana. Yksi jäljellä, pari nelonen. Näkyykö siellä mitään? Näkyy siellä jotain. 206 metriä äskeisellä väylällä. Kans pari nelonen pistettiin paine tuolle taustalla näkyvälle miehelle. Kahden heiton johto, mä otin nelosen eli paarin, se otti kutosen kaksi päälle. Kahden heiton johdos lähtää, honorit pysyy. Viimeistä viedään ja sit mennään. Käyrälampi on pelattu. Mitä jäi mietteitä radasta? Mitä tykkäsit? Siisti oli rataa, mutta vaikeita väyliä. AA1 eli kilpakäyttöön, eli ymmärretään se sinällään. Hienoja väyliä mun mielestä, vaikeita kuten veli tuossa sanoikin, mutta näillä eteenpäin me lähtemme uimaan ja kohti Luumäkeä, safkapaikkaa ja seuraavaa rataa. Palataan astialle. Päivän ensimmäinen rasti takana vuorossa Luumäen Disc Golf Park. Jälleen vastikaan avattu mesta. Heitetään linnoituksen maisemissa. Osa väylistä kiertää tätä linnoitusta. Tulee olemaan varmaan aika hulppeita pätkiä. Tässä Hemuli näyttää näköjään norttihuulessa väylän yksi tyylinäytteen. Tai sitten ei. Tuolla ylhäällä, kuten puhuttiin linnoitusmaisemista, niin ei parane jättää näköjään avauksia lyhyesti.
Mäki Disc Golf Park pääli väylä 9 park 368 metriä. Tiukka hyssä, tuo vähän ehkä näkyy korin reunaa. Anyway, tossa näyttäisi olevan hyvä hyssälinja. Henkka, -2. Veljäisä johtaa 1. Vanhempi veli -1. Nyt menee jännäksi, katsotaan kuinka käy. Mihin Henkan hyssä pystyy. Oh-oh. Tuolla on muuta autoikin vai semmo. No, turvassa. No niin, taas mennään. Päivä 2. Veljesten välinen taistelu on 2-1 nuoremman häiskän hyväksi. Tänään ollaan meikäläisen kotikylällä Savitaipaleella, täältä mä oon lähtöisin. Joten nyt on hyökkäyksen paikka. Mä uskoisin, että tää on mulle etu, että ollaan kotikulmilla. En oo käynyt aikaisemmin, ei siis siinä mielessä mitään etua, mutta lähtään katsoa, kun äijien käy. 2 kierrosta taas, niin saadaan 18 väylää, eli kisa meininki. Toista päivää mennään. Tervetuloa Frisbee-laukussa komin matkaan jälleen. Me ollaan nyt sitten, tänään heitettiin jo Savitaipaleen rata. Eilen heitettiin Luumäki 2 kertaa ja uusi Kärlammen 18 väylänen. Ja ajateltiin nyt tänään toi jäpän kaa, että otetaan tähän tälle päivänä yksi kohde. Otetaan joku kevyt iltarykäsy. Valittiin Imatran Karhunmäki. Montas väylää täällä? 21. 21 väylää tosta ja Töttöröö. Sen jälkeen voikin lähteä kalastamaan ja potslojoon. Mutta ei se mitään, käydään kokeilee, katsotaan kuinka käy ja palataan sitten. Saa tutkaan. Nähdä minkälaista tulosta tulee. Niin. Sanotaan näin, että siinä oli 2 päivää ihan tarpeeksi frisbeitä. Pari A1 rataa, pari muuta höntsäkierrosta ja eilen 30 000 askelta, tänään vasta 17 000 tähän mennessä päivään. Nyt musta tuntuu, että lähtee rentoutua johonkin ja jotenkin. Se on moro, pysykää baanalla silti. We'll be right back.
tuli niin tuimia katseita paikallisilta meikäläisen frisbee-repusta, että päätin siirtyä tämmöiseen naamioituneeseen taktiikkaan, eli vanha kunnon perinteinen Putket Sportin kassi. Ei mikään siva kuitenkaan, mutta sinne pari lötää ja niillä mennään.